En ole nähnyt päivänvaloa viikkoihin. Olen vangittuna taloni kellariin. Ruokaa saan niukasti ja vettä joka toinen päivä. Rukoilen Herraani monta tuntia päivässä, jotta pysyisin virkeänä. Kirjoitan päiväkirjaa, jotta voin kertoa jälkipolville aarteesta, joka muutti minun elämäni suunnan. Oli kulunut Herramme kuolemasta 1753 auringon ja 2 kuun kiertoa, kun palasin pyhästä maasta. Kiertelin maita ja meriä ja lopulta löysin suunnattoman rikkauden. Ajattelin, ettei mikään tai kukaan voi viedä minulta tätä aarretta. Matkani jälkeen päätin palvella vain yhtä Jumalaa, elävää Jumalaa. Mitä aarteeseen tulee, jouduin kätkemään sen, jotteivät nuo pahuuden palvelijat, vangitsijani, olisi riistäneet sitä minulta. Huoleni kohdistuu kuitenkin hallitsijamme, joka oli vaihtunut ollessamme matkalla. Olin kuullut hänen surmanneen muutamia, jotka olivat tunnustaneet uskonsa meidän Herraamme. Meitä uskovia ei ollut monta, vasta noin 20, mutta jatkoimme kokoontumisiamme salaisessa paikassa. Vangitsijani asuu itse talossani. Hän yrittää tuhota meidät, mutta sielujamme hän ei saa, vaikka ruumiimme tuhottaisiin. Monet ovat jo kuolleet noissa pakanallisissa rituaaleissa marttyyreina. Pahuus on langennut tämän saaren ylle. Oi Herrani, armahda näitä ihmisiä. Se, joka löytää nämä kirjoitukseni, etsiköön aarteen ja jakakoon siitä myös muille. Rukoilen Herraani, että tuo aarre voisi olla rikastuttamassa monien elämää ja olemaan onneksi löytäjälleen. Toivotan sinut tervetulleeksi Aarresaarelle.